No niin, tässä on nyt tämä moottori. Siinä on kiiloteltut lohkot, kytkinkoppa, kansi, kiiloteltu kianneli, teholumu löytyy. Se 50 läppis, mä aloin sen kytkinjouset, kaikki laakeristefaat, kaikki uutta. Siinä on uusi sylinteri. Sitten tähän tulee 14-tainen mikuni tuon kiannelin kanssa. Sitä aika lailla vakioksi muuta TK-änkkä tietenkin. Ja no ei tässä mitään ihmeempää. Tämmönen ihan näpsäkkä käyttömuko. Magneetokoppeja vielä paikalla, mä hitsasin sen tikillä. Sitten se on kiillotettu. Siinä joutuu vielä vähän puunaastaksi, ei jää muutama naarmu, mutta ihan tunne kiitetty. Jäi tallu. Sen näköön. Joutuis vähän vielä kiillottaa, kun jäi vahvaa tuonne, mutta ehkä sen tämä tässä menee näin. Siinä on siis maalattu tuo kansi. Se on käytetty ultraäänipesuurissa sitä ennen. Kaikki hiottu ja suoristettu ja vähän lastettu. Näin. Siinä on uusi sovitettu loksu paikalle, ja sitten tähän tulee akku ja uusi nopeusmittari Kiinasta tilattu ja sille. Sitten siinä on moottori laitettu paikalle ja seuraavaksi pitäisi tehdä sähköt, millä pitää loksua ihan muokata, ketjulinja pitää muokata, jarrukilipoja muokattu, se näkee vähän huonosti tästä. Tuota pitää vielä maalata. Ja tosiaan se ketjulinja pitää tuonne muokata. Mutta nyt tehdään sähköt tähän. Ja sitten vasta mietitään noita muita. Niin. Kyllä. Kyllä, kyllä. Test how this toimii in moped. Eli kuinka tämä toimii mopoon. Vitu siisti. Päivää tällä kertaa ollaan tarvittu sähköä katsomaan. Mittareihin me laitettiin jo viimeksi, laitettiin paikalleen. Ja tähän on laitettu alusliivi uudet puolat kiinni. Se on maalattu alusliivi, en tiedä miksi läpäällä maalasi. Sä on tullut kysyä. Tuo on otettu uudet johot ja kaikki. Lohkot on puhistettu. Sitten siinä on otettiin takaharkka pois ja kaikki nämä, koska ne ei ollut vielä kiinni oikein, oli vaan siinä hollilla. Nyt pitäisi nämä laittaa kiinni ja sitten lähteä katsomaan tuota kaikkia muita sähköä tähän. Kaikki tähän alusta loppuun. Nyt olisi kaikki sähköt tehtynä. Täällä on manki yleismäli jännitteen säädi. Se on nelinapainen, 12-volttinen mittari, IP:stä tilattu, tulee linkki. Sitten on valokatkaisija, tää toimii vielä vähän huonosti, lyhyet ei toimi oikein, mutta se pitää varmaan korjata. Sitten tässä on vielä akku, tässä on staattori paikalla, niin ei pystynyt testaamaan muuten näitä, mutta tänne on kaikki kutista sukalla tehty, kaikki liitokset, tinaattu, liittimet, kaikki tämmöiset ihan perushommat tehty. Takavalovandalta tilattu kaikki semmoset perussähköt. Toivottavasti ne nyt toimi. Tuossa on nyt niinku pitkät päällä. Sitten laitetaan lyhyet. Nyt on lyhyet päällä. Nyt on pois päältä. Näin. Mittarin valotkin on ihan siistit. Sitten on vielä takavalo. Tosiaan nämä kaikki sähköt on vedetty staattorilta asti. Kaikki uutta. Valopuola on uusi, ensiöpuola on uusi. Sitten tässä on vielä uusi
sytytyspuola, mittari on uusi, etuvalot on uusi, takavalo on uusi. Ainoastaan katkaisi on vanha, mutta sekin varmaan ostetaan uusi koko kahvarunko. Ja tällä lailla. Sitten pitäisi seuraavaksi varata se ketjulinja hommaamaan ja se tekemään. Katsellaanpa seuraavalla kerralla. Moikka!